pakko kertoa tämmönen tosi tarina. Jatki varmastikin muistaa tuossa jokunen vuosi sitten edesmenneen hienon iskelmät tangolalle Reijo Taipale, ja Reijo Taipale jossain päin Suomea keikka Taipaleella, ja siinä sitten heti alkuilasta joku kaveri tuli vonkaan jotain biisiä, että Veressä biisi on hyvä biisi, ja Reijo sanoi, että kyllähän se nyt tietää, mutta kun ei nyt muista sanoja, ei ole bändin kanssa reenattu, että ei pysty vetämään. Taas seuraavan tauon jälkeen se, että Veressä biisi ei pysty, ja vielä viimeistä settiä, että Veressä biisi, kun se on niin tosi hyvä. No joo on hyvä, mutta kun en muista sanoja ja ei reenattu, ei pysty, niin sitten kaveri sanoi, että no vedä ulkoon. Katsotaan lähtisikö täältä jotain ulkoon. Tosi tarina. Iltapäivän bändi. Lähdetään liikkeelle katsoen vasemmalta kitarassa, taustalaulussa, tarpeen mukaan myös trumpetissa bändin johtaja Ari Nevala. Sitten meidän rytmiryhmämme, eli rumpattelisen tällä kertaa meillä on ex-rumpali, mutta mikään tuli taas vain uudestaan meidän mukaan tänään tänne. Eli Tapio Tape Häkli. Ja sitten basson vaihdossa ja taustalaulussa jämäkämpi kaveri suoraan Hempäälästä, Janne Korja. Ja viimeisempänä, mutta ei suutaan vähäisempänä Kosketinvattelissa takana ja taustalaulussa Franz Stott. Ja bändin tosiaan sitten meillä on Cool Company tuolta Tampereen Kittarista. Ja se voisi myöskin kiitos näin äänimiehen on se Emil, vai? Joo. Hienosti äänet on viimeisen kiitoksia Valkotypylifestarin järjestäjille, kutsusta, Sepolle ja kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon teille yleisö. Mennään yrittämään biisiä loppuun tästä. Niin, on tuossa muuten tommosia fanituotteitakin jopa olemassa. On tehnyt jopa 3 levyä on meikäläkin kanssa tekee jo. Niin yksi viimeisin julkaistiin myöskin ihan vinylinä, niin tulkaa vaan ihastelemaan tai ihmettelemään pientä korvasta vasteen siitä irtoa makkamuistioa kaikille. Mennään biisi loppuun. Hasta